Ammatillisessa koulutuksessa on tapahtunut paljon erilaisia uudistuksia. On tullut uusia lakeja, asetuksia, määräyksiä, erilaisia ohjeita. Ja joskus voi tuntua haasteelliselta tehdä erityisen tuen suunnitelmia ja miettiä opiskelijalle sopivaa tukea ja pohtia sitten niitä lakikuvioita siellä rinnalla. Meillä Spesiassa kaikki opiskelijat ovat vaativan erityisen tuen opiskelijoita, eli kaikille tehdään suunnitelma, miten opiskelut etenevät. Meillä on tuen eri muotoihin, toteuttamistapoihin, arvioinnin yksilöllistämiseen, mukauttamiseen olemassa hyviä esimerkkejä. Asiakaspalautteet, mitä me ollaan saatu, niin on ihan älyttömän hyviä, koska meillä on se kontaktipinta sinne arkeen. Arjen asioista, mitä me arjessa tehdään, niin nousee myös niitä parhaita oikeita ratkaisuja. Meidän avulla oppilaitoksen arki sujuvoituu, opettajalle jää aikaa keskittyä opettamiseen, eli siihen perustehtävään. Ja mikä on ihan parasta, niin se, että opiskelijat valmistuu ajallaan ja työllistyvät, löytävät sen oman paikkansa elämästä.